No, tänään on keskiviikko, huhtikuun 9. päivä 1997 ja haastateltavan tällä arkistossa mulla on Jaakko Harjula. Tervetuloa. Kiitoksia. Aloitetaan asiaan tuommoista perusasioista, eli missä ja milloin olet syntynyt ja onko sulla niin kuin vanhemmilla jotain musiikkitaustaa, joka on vaikuttanut sinuun? Olet synnyin Hämeenlinnassa, joka muuten tietysti oli sitten vähän sen jälkeen yksi näitä Suomen jatsin kehtoja. Mm-hmm. 27. tammikuuta 1941, muuten Mozart syntyi myös 27. tammikuuta. Ahaa, että heti niin kuin musiikki tuli mukaan. Näin, ja tämä oli muuten kyllä maanantaipäivä, niin en tiedä oliko maanantai kappale vai ei. Mutta Hämeenlinnassa tosiaan, ja isä oli opettaja, 5 lasta, ja äiti oli kotirouva, mutta isä kun oli opettaja, niin hän oli myös soitti pianoa ja soitti sitten jälkeen, mutta hän ei koskaan kertonut, kun oltiin pieni, että oli soittanut myös bändeissä viulua ja trumpettia. Aha. Kun isä oli kohtuullisen ankara luokkaa, niin kuin tietysti siihen aikaan muutenkin, niin joo. Soitti klassista pianolla ja soitti sitä hyvin. Ja äitini, joka ei ollut koskaan mitään opetellut kunnan soittamaan, niin kuitenkin kuulemma alkuaikoina tuurasi isää, kun isä oli jossakin muualla, niin kaikenlaisissa koulun tilaisuuksissa hänkin oli siinä suhteessa hyvinkin musikaalinen. Isä pakotti kaikki lapset soittamaan. Ja. Vanhempi sisarista Pirkosta piti tulla ammattisoittaja, tai oletettiin, että hän oli ilman muuta esiintyvä taiteilija. Hän oli erinomainen, mutta sitten kun hän tuli ylioppilaksi, hän muutti, meni Lappiin opettajaksi ja lopetti soittamisen siihen. Ja sitten kaikki tosiaan pakotettiin soittamaan. Siinä ei kysytty, haluatko tai et. Ja. Ja minkä ikäisenä suurin piirtein aloittelit? 7-vuotiaana aloitin klassisen soittamisen ja sitten sitä, että pelkästään tein sitten tuonne jonnekin 15 vuoteen ja sitten vaihdoin trumpettiin välillä. Kyllä, sitten, että koska ilmeisesti siitä syystä en nyt ihan tarkkaan muista, että tai ehkä jotakin halua oli trumpetti sitten seisoi eturivissä aina keikalla. Pienestä tuli taajempana ja sitten toinen, kun isäkin oli trumpettia soittanut joltain sotilassoittokunnan trumpetisilta otin vuodenpäivät tunteen, niin kyllä mä edelleenkin osaan jotain trumpetilla vääntää. Mutta sitten trumpetti putosi pois ja palasin tuohon pianoon ja sitten klassisen rinnalle tuli sitten tietysti tanssimusiikkia ja sitten nimenomaan jassia. Joo. No mistä sä sait sen jassikipinän? No jassikipinä tuli, voi sanoa, kahdesta lähteestä. Toinen oli se, että vanhempi veljeni Pekka oli aloittanut jatsin soittamisen ja sitten hän oli jostain hankkinut sointukartan ja sitä väänteli ja sitten minä antoin siitä kopiot mulle ja mä rupesin sitä vääntelemään, että niin kuin Pekka vähän innosti. Pekka sitten lopetti kyllä aikaisin, ettei hänestä tullut edes puolinaista soittajaa siinä mielessä ammatillisesti koskaan, mutta Pekka oli toinen syy ja toinen oli sitten Viitamäet. Joo. Hämeenlinnassa silloin 40-luvun tai 50-luvun puolivälissä ja sitä ennenkin tietysti vielä voimakkaammin niin Viitamäen veljekset oli tosi vaikuttajia ja koko Suomessakin ja Viitamäen Kaukon poika oli mun paras kaverini. Aha. Ja käytiin koulua samaan aikaan. Mä menin 6-vuotiaana kouluun jo. Ylennettiin muuten joulutodistuksella toiselle luokalle, niin että mä olin sitten vähän nuorempi kuin kaikki muut. Ja. Mutta koulun jälkeen niin en mä suinkaan tullut kotiin, vaan mä menin Viitamäelle. Kuuntelemaan musiikkia. Ja siellä soi aina. Siis se oli, siellä oli niinku, kun siellä oli isä Viitamäki ja sitten oli veljekset ja tai siinä niinku, veljekset asu omissaan, mutta ne oli huomattava usein siellä ja sitten soi aina. Tai Kauko asui siinä tietysti niin Jorma, ja poika Jorma. Aina soi. Et se oli ihan niin kuin olisi ollut niin kuin käsissä ja niin kuin semmoinen niin kuin jatsi siinä ilmassa ja muuta. Et se toinen, sieltä tuli se toinen, että tämä alkukimmahdus veljeltä. Jaa. Tai en mä tiedä, oliko ne alkua tai muuta, koska ne käsikädessä kulki ja se Viitamäen suvun jatsvaikutteet, niin siitä se kyllä ilmeisesti lähti sitten. Joo. No mitäs sun vanhemmat tykkäs siitä, kun rupesit pojat vähän jatsia soittelemaan? No ensin vähän
tietysti pakotettiin edelleen soittamaan klassista, ja, mutta ymmärrettiin kuitenkin. Ja sitten niin kuin totesin, että myöhemmin selkisi, että isä oli itse soittanut bändeissä. Ja mä vähän ihmettelinkin, että isä kuitenkin ymmärsi, että aloitin jatsin soittamisen. Mutta se johtui siitä, että hän oli itsekin tehnyt tietysti oman tapaan jotakin tanssimusiikkia siinä. Ja siis 50-luvulla ja niin kuin myöhemmin 60-luvulla niin jatsihan oli tanssimusiikkia samalla. Kyllä. Ja sitä ymmärrettiin ihan hyvin, kunhan pidin huolen siitä, että se klassinen meni eteenpäin koko ajan. Ja sitten täytyy kyllä sanoa, että ellen olisi jatsiin siirtynyt, niin kyllä olisi saattanut koko musiikki jäädä, koska kyllä semmoinen, mä en oikein tykännyt sitä pakottamisesta, niin kuin mä en tykännyt sen jälkeenkään mistään pakottamisesta, niin se kun sai rinnalle jatsi, jossa sai tehdä mitä itse halusi, niin se sai aikaan sitä jatkuvuutta siihen. Joo. Ja, mutta kyllä sen verran nahkeasti isä suhtautui, että esimerkiksi kun kavereiden kanssa soitettiin, niin kyllä jossain muualla täytyi sitten bändien kanssa harjoitella. Että kyllä se oli, muistan, että lukioluokilla kun oli oma bändi, niin ei me varmaan meillä kotona harjoiteltu kuin 2 kertaa kaiken kaikkiaan. Joo, että sitten piti kavereiden luona vai oliko teillä joku ihan? No kavereiden luona, mutta ettei niinku oltu mökäämässä kotona, mutta kuitenkin annettiin mun soittaa, kun vaan pidin huolen siitä, että klassinen edistyy myös. Joo. No miten sä sanoit, että sulla oli bändi sitten jo lukioluokille? No mulla oli kyllä. Esiinnyitte sitten ja. No se oli tietysti ihan alkuun, oli koulupileissä lähinnä. Ihan ensimmäinen sinänsä oli vähän huvittava juttu, kun silloin kun ensimmäinen keikka tuli, musta oli 15 tai 16, luultavasti 16, niin silloin mä soitin, tai katsoin, että mun pääinstrumentti oli piano, anteeksi, trumpetti. Niin. Ja sitten pianisti Jukka Saarto, nimeltään oleva kaverini, järjesti meille sitä läheltä Hämeenlinnaa Hattulasta keikan yhdestä kahvilasta. Ja sitten meillä oli bändi siinä, jossa oli pianorumut, basso ja minä sitten trumpettia. Ja siinä kun me soitettiin, niin mä totesin, että mä olen pianistina monin verran parempi kuin se Jukka Saarto. Niin. Mä ajattelin, että eihän mä sentään trumpettia rupeakaan soittamaan. Mä jätin trumpetin pois. Joo, ja siirryin pianoon takaisin, voi sanoa näin. Joo. Muistan aina, kun tuosta ajaa, jos Hämeenlinnasta ajaa tuonne Tampereen tai Pälkäneen kautta, niin Hattulan tielle näkyy edelleen se talo, missä se kahvila oli, missä oli niin kuin mun elämäni ensimmäinen keikka. Joo. No siis ketä muuta teitä oli sitten, tosiaan sanoit, että oli rumpali ja basisti, ja muistatko sen nimiä? No mä luulen, että tämä on ihan tästä ensimmäisestä varma, muuta kuin tämän pianisti mä muistan tavataan, mutta Jukan kanssa edelleenkin. Mm. Jukka täytti 50 vuotta, niin mä olin soittamassa hänen bileissään, mutta että se oli joka tapauksessa näin, että kun mä totesin, että mä olen parempi kuin varsinainen pianisti pianossa, niin mä ruokisin siinä takaisin. Mutta sitten sen jälkeen mä perustin sitten, kun mä siirryin pianoon, mä perustin oman bändin, jolla sitten harjoiteltiin koulussa lähinnä, muuten esiinnyttiin koulun tilaisuuksissa, ensin tansseissa ja sitten myöhemmin juhlissa ihan niin kuin ohjelmallisesti. Joo. Ja sitten kaikenlaista muuta keikkaa. Ja ensimmäinen orkesterini oli sellainen, meillä oli muuten 3 bändiä silloin Hämeenlinnan lyseossa. Hämeenlinnan lyseossa Sibelius, Irvin Goodman ja minä. Joo. Siinä on skaala ja sieltähän on tietysti Fredit ja kyllä, kyllä. Tuo, no kaikki Hyttiset ja. Kyllä, ja sitten varsinaiset jatsintaiteet, tietysti Viitamäen veljeksetkin, Kalvikin vähän aikaa kävi siellä ja Suojärven Teuska ja kaikki tämmöiset on hämeenlinnalaisia. Mutta silloin kun mä olin lukiossa, jolloin aloitin tämän jatsin soittamisen, niin muuten jäin luokalleni jatsin takia. Mä olin 6. Mä en tehnyt mitään muuta kuin soitin. Jaha. Ja kun mä olin, silloin oli pääsytutkinnot, kun mä menin, pyrittiin lyseoon, niin kaikista sisääntulijoista minä sain parhaimmat pisteet. Ja kaikista sisääntulijoista mun paras kaverini Viitamäen Jorma sai huonoimmat pisteet. Niin. Ja kaikki muut oli sitten siltä väliltä. Ja, että siis koulu meni alkuun ihan hyvin, mutta sitten 6. tuli tämä jatskipinä. Mä olin muuten silloin 15. Ja mä en tehnyt mitään muuta kuin soitin. Ja muista kun luokavaloja sanoi, että nyt jos et sä rupee vähitellen lukemaan, niin sä jäät luokallesi. Mm. Mä sanoin, ei se mitään. Kun mä olin niin paljon nuorempi, ettei se mitään. Niin, no ei sinä. Ja sitten mä jäin luokalleni. Joo. Ja sitten taas pääsin niin kuin noin tasollisesti vähän paremmin. Samanikäisten se on. Näin, ja sitten koulukin meni sen jälkeen paremmin, kun tuli sellainen tasaantuminen siinä. Mutta se tosiaan niin silloin
elämä oli ihan pelkkää jassia, että koulussa vaan kävi noin kun kerran oli pakko käydä ja kääntymässä ja näyttäytymässä. Näin. Silloin mun ensimmäinen bändini oli Sakari Karttunen, oli saksofonissa alto ja sitten Jouni Järvinen, trumpetti, Teuvo Hakari bassossa, Yrjö Nakari rummuissa ja sitten minä. Joo. Oli Jaakko Harjolan kvintetti. Ja siellä oli samaan aikaan toinen bändi, jossa oli nykyinen säveltäjä Jarmo Sermilä, pianossa nykyinen kenraali Matti Kopra ja kaikkea tämmöistä näin. Ja sitten oli vielä Myllyniemen Urkin bändi. Urkki soitti vibrafonia ja hän muuten kanssa meni tuonne sotilasuralle ja niin kuin Hämeenän Lysystä meni moni. Ja sitten se oli vähän niin kuin Sieringin tapasta, että siellä oli vibrafoni, kitara ja jotain tämmöistä. Yeah. Sermilällä oli trumpetti, pianorummut, basso ja mulla oli sitten tämmöinen ehkä niin kuin voimakkainta jatsia soittava, kun oli sen trumpetti ja altto ja pianorummut, basso. Ja sitten siitä lähti tämä niin kuin varsinainen jatsin soittaminen ja sitten viralliset esiintymiset alkoi koulujen ulkopuolella, koulujuhlien ulkopuolella siten, että Viitamäen Kauko soitti bändeineen Hämeenlinnan kaupunginhotellissa kiinteänä bändinä. Jaa. Siinä oli ihan siis niin kuin se hyvä Viitamäen bändi, jossa oli siis molemmat veljekset ja sitten siellä oli Alpo Snellman rummuissa ja oliko Erkki Kahri bassossa ja näin. Ja sitten kun ne saivat keikan jostakin, niin oikean keikan muualta, parempi rahasen, niin silloin minä menin tuuraamaan niitä sinne ja mä olin silloin selkeästi alaikäinen ja koululaiset ei ollut saanut sitä tehdä, niin sitä tehtiin salaa. Ja, mutta kun koulu meni hyvin, sitten kun mä olin sen yhden tuplauksen tehnyt, niin ei ne voinut naristaa opettajat siitä, että se häiritsee koulunkäyntiä. Mutta se oli sitten, mä soitin hyvin usein. Mulla on muuten vanhat kalenterit jäljellä, just tässä vähän aikaa sitten katselin niitä, niin mulla oli tosi hyviä, hyvin paljon keikkoja, 2700 markkaa silloista rahaa keikkapalkkiona jotain tämmöistä. Joo, tuosta olikin niin kuin jännä just kysyä, että miltä sinusta tuntui silloin ne keikkapalkkiot, että oliko ne hyviä? No se oli koululaisille, se oli hyvää rahaa. Kyllä. Ja sitten ne parani vielä, kun mä tulin tänne opiskelemaan Helsinkiin. Ja koska esimerkiksi niin kuin opiskelijana, niin mulla oli huomattavan paljon rahaa käytettävissä. Mutta silloin tosiaan niin Hämeenlinnan kaupunginhotellissa muun muassa kerran tuli meidän Valo-Aulun opettaja, joka oli hyvin kaunis nainen, seurusteli voimisteluopettajan kanssa. Ja ne tuli sitten sinne istumaan kaupunginhotelliin ja näki minut siellä. Ja ei aina mieleen tämä tapaus, kun sanoi, että hei Harjula, mitä sä, eihän tämmöistä saa tehdä. Me ilmoitan rehtorille. Ja mä sanoin, että mä ilmoitan vihjaiselle, että te olette ollut täällä yhdessä. Ne ei koskaan ilmoittanut rehtorille mun soittamisesta, niin koska ne salaa seurustelivat. Näin, ja, mutta ei tosiaan tietysti koulussa oltaisi tykätty. No siinä oli, meitä oli oppikoululaisia vain kaksi ja kaksi, mutta oli ammattikoululaisia, niillä oli enää niin kuin rumpali. Ammattikoululla niin silloin niin väliä, miten siellä teki, mutta meillä Hämeenlinnan Lyse oli kohtuullisen, niin se oli hyvinkin ankara siihen aikaan. Joo. Rehtori Antti Valve oli tosi tiukka setä ja ei tykännyt näistä kyllä ollenkaan, mutta ei, se, sitten, ei sitä, sitten narinoita tullut kuitenkaan juuri sillä, että koulu nyt kuitenkin meni riittävän hyvin, tai se meni jatkoksi aika hyvin, mä tykkäsin koulunkäynnistä kyllä ja sen ohella soitettiin tätä ja sitten tosiaan sen jälkeen niin monet hämeenlaiset bändit tarjosi mulle jäsenyyttä, mutta kun se olisi edellyttänyt haitarin ostamista, niin mä en niihin mennyt. Siis mä että et suostunut haitaria. Mun mielestä haitari oli semmoinen, niin kuin, ei nyt tietysti, kun Viitamäen Kauko oli tosi hyvä haitaristi, mutta siis hän olisi näppähaitaria ruvennut opettelemaan. Mm. Niin mä ajattelin, että haitari on kuitenkin semmoinen vehi, jota mä en halua soittaa, että semmoinen niin kuin jatsiin nähden ja muuten niin kuin tosi vähän Junttipuolelle, kyllä juuri näin ja sen takia sitten multa jäi kaikki nämä hämeenlaiset varsinaiset keikkabändit, joita oli paljon niin kokematta. Sama kävi sitten kun mä muutin Helsinkiin ja tulin opiskelemaan tänne, niin sitten kun pääsin piireihin sisälle jossakin keikoilla, niin silloin tarjosi moni bändi, ei niin varmaan edes muistakaan, mä katsoin just kalenterista, niin Jorma Veneskoski oli mulle joskus tarjonnut, että mä menisin keikkaan. Lähtisin hänen kanssaan keikon, niin en lähtenyt, koska ne kiersi ympäri maata. Joo. Mä menin semmoisiin bändeihin, jotka olivat lähettyvillä. Mm. Sitten tietysti täytyy ostaa
ensimmäistä vibrafoniin ja sitten kun en sitä koskaan oppinut ihan tarpeeksi omasta mielestä, mä ostin sitten sähköurut ja se oli sitten millä tehtiin keikat ja pianolla sitten soitettiin, tai se olisi nämä asioitu keikat sähköurulle ja sitten pianolla joka päivä kun sitä voi, mutta että missä vaan oli piano. Kyllä näin, sitähän ei joka päivä tietysti ollutkaan. Että se oli tätä joka tapauksessa lähtökohtaa tuolta niin kuin Hämeenän lyseosta ja Hämeenlinnahan oli todellakin, että siellä oli hyviä jatsinsoittajia, joista sitten monet siirtyi Helsinkiin, Empu Peltolat ja niin kuin Viitamäen Kalvi muutti Helsinkiin ja muuten mullakin tuli, kun mä silloin opiskelemaan tulin, niin kun en mä täältä ketään tuntenut, niin täytyy ruveta myymään itseään täällä, niin ensimmäinen keikka mulla oli ravintola Kanjonissa Kalvi Viitamäen kanssa sitten, ja siitä sitten pääsin niin eteenpäin. Joo, että sitten alkoi tulla nimeä ja... No sitten niin, ja sitten tietysti... Niin minä vuonna sä tulit tänne Helsingistä opiskelemaan? Mä tulin opiskelemaan 61 armeijan jälkeen. Armeijassa mulla oli oma bändi, niin kun, se on ollut semmoinen, että mulla on ollut aina omaa vähän sen, se oli niin kuin oppikoulussa mulla oli oma bändi, oli armeijassa oma, siellä soitti Pekka Leander mun bändissäni ja muun muassa ja mikä Lasse, tosi hyvä trumpetisti Jyväskylästä, ei Toreen, mutta tämän tapan taisi ollakin niin. Ja armeijassa tietysti hyötyä siitä joka paikassa, että kun muut meni siivoamaan, niin me mentiin harjoittelemaan. Niin. Minä en kertaakaan joutunut armeijassa siivoamaan, koska me aina pianon vieressä silloin, tai ainakin sanon olevani pianon vieressä. Aha. Ja siitä huolimatta niin upseeriksi tuli sitten, mutta ettei niin kuin lintsattu muuta, kun mentiin siis tekemään toista. Että kun toiset teki toisia töitä, niin me tekin toista, koska me sitten esiinnyttiin myös tietysti joka paikassa, missä tarvitsi. Upseerikerhot ja omat bileet ja niin kuin RUK:ssa. Nämä oppilaskunnan kaikki bileet oli niitä. Ja sitten armeijan jälkeen tosiaan muutin Helsinkiin. Sen syksyllä 61 olin opiskellut. Ja sitten kukaan ei tuntenut Helsingissä, niin oli vähän vaikea aloitella. Ja se muuten täytyy sanoa kyllä tuollaisena pienä negatiivisena asiana, joka jäi mieleen negatiivisena. Esimerkiksi Mäyrän kolo oli silloin. Pyöriä. Sitten kun sinne meni niin kun käymään, että pääsis soittamaan, niin ei siinä, kyllä se oli valitettavasti, vaikka siitä on, siis se oli hyvä asia, kun mä yhden kolon ja siinä oli tietysti pidettiin jatsia yllä ja muuta, niin kyllä se oli niin kuin sen verran sisäänlämpiävä, että kun tuli ulkopuolinen, joka sanoi, että saanko soittaa, niin et saa, kun meillä on tässä tämmöiset omat jengit. Aha. Että se oli vähän sisäänpäin lämpiävää ja tietysti sitten myös ajattelin, että osaakohan toi mukaan soittaa. Pelättiin tietysti pilaa filmin, niin kuin tietysti itselle kävi monta kertaa, että kaikenlaisia soittajia tuli sitten pyytelemään mukaan siihen. Mutta että se sai niin kuin aikaa se, että pääsi hitaasti sisälle. Et sitten tosiaan niin Viitamäen Kalevin kanssa ensimmäinen Kanjonissa ja siitä sitten kaikennäköistä räpelystä sen jälkeen. Mutta sitten sen, ja sitten mä perustin oman bändin. Ja. Taas oman bändin ja se perustui sitten tuohon niin kuin kauppakorkeakoulun opiskelijoiden ympärille. Siellä oli sitten muitakin soittajia, tuli siihen myöhemmin, mutta että siitä se lähti niin, että mä soitin KY:llä jatkuvasti. Se oli vielä, siinäkin oli niin, että niin kuin Hämeenässä tuurasin Viitamäen Kaukon bändiä, niin KY:n keikat alkoi, sehän oli jatsin kulta-aikaa ja silloin opiskelupaikoista. Olli Häme soitti joka sunnuntaisin KY:llä. Ja kun Olli Häme sai keikan muualla, tai vastaavaa, tai tuurasinko joka toinen kerta, mitä olikaan, niin olin aina niin kuin sunnuntaisin KY:llä. Niin näin. Ja sitten siitä eteenpäin, niin että mä parhaimpina aikana soitin KY:llä 2-3 kertaa viikossa, ja opiskeluaika koko aika oli semmoista, että 150-160 keikkaa vuodessa, joka oli siis ihan normaali ammattisoittajan. Rankkaa homma. Näin se oli, ja sen takia vähän yli puoli vuotta opiskelut myös. No, mutta ei kuitenkaan sen pitempään. Ei, eikä sekään siinä ihmeellistä kuin tilintarkastustentistä. Että se jäi, tilintarkastaja sanoi, tai tenttäjä sanoi, että jos hän olisi tiennyt, että se on vain, hän on vain esteenä, niin kyllä hän olisi edellisen kerralla päästänyt. Mutta että, kyllä se tietysti vaikutti tuohon opiskeluintoon, kun soitti usein. Ja sitten niin kuin mä tein, että kun mä tosiaan en lähtenyt näihin pitkällä käyviin, kun mä opiskelin ekonomiksi, niin mä laskin, että eihän tässä tuntipalkkaa tule mitään, jos siis lauantai-aamuna lähtee Ouluun ja soittaa siellä illan ja sieltä ajaa Kuopioon sunnuntaiksi ja ajaa sieltä sitten kotiin, niin siinä on taas 2 vuorokautta ja enemmän menee siihen, että saa sen pari keikkapalkkia, niin mä soitin aina mieluummin täällä
vähemmän nimekkäissä bändeissä, mutta josta sitten ei mennyt vuorokaudet ympärinsä tähän. Ja mä soitin sitten paljon ravintoloissa italialaisten ja espanjalaisten ja hollantilaisten tämmöisen kanssa. Ja sitten jossain vaiheessa, kun mulla oli oma bändi ja nimi näkyi Helsingin Sanomien ilmoituksissa, niin. KY:n aika suurissa ilmoituksissa, niin Martti Innanen soitti ja sanoi, että osaat kuulemma soittaa pianoa. Mm. Ja kutsui sitten keskusteluun Yleisradion johtokunnan kerrokseen. Ja mä ajattelin, että se on johtaja Yleisradiossa. Ja menin sitten, mä muistan, mä olin 22-vuotias silloin ja menin sinne ja menin kuudenteen kerrokseen ja tiskin takaa näkyy yhden miehen pää ja mä kysyin, että anteeksi, etsin johtaja Innasta. Innanen nousi, sillä oli kitarasylissä siellä tiskin takana, että minä olen. Ja siitä sitten, että Innanen oli niin kuin semmoinen, jonka kanssa mä soitin pisimpään vakituisesti, ja koska Innanen oli siihen aikaan hyvä jatskitaristi, ja sitten hänkään ei halunnut, kun hän oli Yleisradiossa töissä, niin lähteä noille pitkille keikoille. Me tehtiin muutama keikka vuodessa sitten jonnekin Teuvaan, Juankoskelle tai tämmöistä, mutta lähinnä oltiin tässä 100 kilometrin säteellä, joka sopi sitten erinomaisesti minullekin. Joo. Joo, ja sitten ilmeisesti kuitenkin näistä keikoista tuli sitten sen verran rahaa, että sä pystyit opiskelussa rahoittamaan ihan keikkaa. Niin, tuli oikein huomattavasti rahaa. Niin. Siis voi sanoa näin, että kun väittelin ekonomiksi vuonna 60, tai lopetin opiskelun vuonna 64, niin sitten mä menin ensimmäisen työpaikkaan, niin SOK-pääkonttoriin maahan tuojaksi, niin mä otin ekonomiliitossa selvää, että mikä on ekonomin alkupalkka. Niin. No keski, se oli 850 markkaa silloin kuukaudessa. Sitten kun mä olin työpaikkahaastattelussa, niin kysyin, että paljon pitäisi maksaa palkkaa, mä sanoin, että 850. No mä sain se sitten siitä verot pois, niin jäi jotakin 6-500 käteen, niin soittamisella tuli näilläkin, siis tässä pelkästään etelän Helsingin Helsingin ympäristössä, jossa siis keikkoja on ollut usein, mutta keikkapalkki on pienempi kuin jossain tuolla muualla isolla lavoilla, niin mä tienasin 1500 markkaa netto soittamisella ja siis 600 markkaa ekonomina. Pitkän päivän näin, työtä. Näin, niin se oli tietysti, että sillä kolminkertainen palkka keskiverto ekonomiin nähden, niin. Nettopalkka, niin se oli tietysti ihan hyvä. Jo opiskeluaikanakin, kun muut meni syömään kauppakorkeakoulun ruokalaa hernekeittoon, niin meidän rumpali Kari Aaltola, joka opiskeli samalla kurssilla, ja minä, niin me mentiin ateljebaariin ja syötiin sipulipihviä ja otettiin vähän aulutta päälle. Et sitten kun lopetti soittamisen aikana, niin yhtäkkiä tosiaan on rahapula, kun iso osa tulosta jäi pois. Joo. No, jatkoitko sä tätä soittamista sitten pitkään vielä, kun sä menit niin päivätöihin? No mä jatkoin kyllä, ja siis voi sanoa niin, että esimerkiksi mä opiskelemaankin menin vaan niin kuin varmuuden vuoksi, että kyllä siis mulla niin iso soittamisen into oli koulussa ja sen jälkeen, että kun mä ajattelin, että siis johonkin musiikkipuuhin mä lähden siis aluksi keikkoille ehkä sitten säveltämään, sovittamaan tai jotakin ja. Muuta ja menin sitten vaan, pyrin yhteen paikkaan, se oli kauppakorkeakoulu ja sinne pääsin ja niin kuin sitä, niin kuin varalle hankin ammatin. Takaportti, niin. Näin, että jos jotain sattuisikin, vaikka sormet katkeisi tai muuta. Ja, niin. Ja sen takia tietysti, ja keikka oli paljon, niin se oli niin kuin elämän se pääsisältö ja opiskelu oli sitten siinä ohessa. Ja sitten kun mä menin töihin, niin se työ oli, tietysti kurja sanoa entistä työnantajaa kohtaan, mutta se ei ollut kauhean rankkaa ja älynystyröitä rasittavaa se, mitä mä tein, niin se oli vähän vasemmalla kädellä se, ja soittaminen oli edelleen niin kuin olennaista asiaa. Ja sieltä mä siirtyin SOK:lta Unileverille, siellä mä vielä soitin, koska siellä ei ollut ulkomaan matkoja, että pystyi aika paljon illat olemaan kotona tai ainakin vapaana, ja kävin aktiivisesti soittamassa kyllä. Sitten Innasen bändi oli hajonnut, kun hänestä tuli huuhaa, mutta me sitten muu bändi jatkettiin ja meillä oli ihan hyvää keikkaa ja sitten oli aina tämmöisiä privaatioita, aina joku niin kuin soitti muuten, että lähdetkö nyt meidän kanssa keikalle tällä viikonloppuna ja muuta, että sitä oli ihan riittävästi. Sitten kun mä siirryin Unileveriltä vientikoulutussäätiöön, niin silloin lopetin aktiivikeikolla käymisen kahdesta syystä. Toinen oli se, että alkoi
olla niin paljon iltatöitä ja ulkomaanmatkoja, ei niitä niin paljon ollut kuin nyt, mutta kuitenkin jo niin verran. Ja sitten meidän hallinnossa oli semmoisia herroja, jotka eivät tykänneet siitä, että kävi keikoilla. Että se oli niin kuin vähän tämmöistä, että vähän niin kuin alemman luokan puuhaa, ettei sitä oikein, niin kuin, sitä ei arvostettu ja pikemminkin, niin kuin joskus kun meidän hallituksen puheenjohtaja professori Mika Kaskimies oli erinomainen ihminen kaiken kaikkiaan ja myös jatsin ystävä ja hän ei ole mitään vastaan, että se on, että tee mitä haluat, kun hän niin kuin töitä häiritsee ja muuta, mutta sitten oli muutamia muita, jotka oli sitä mieltä, että ei se oikein sovi. Arvokkaalle liikemiehelle. Niin, näin, tai joo, niin se sitten lipsu pois. Mä kävin vielä alkuun kouilla laulattamassa näitä. Kun mä lopetin soittamisen, niin mä laulattelin sieltä ylioppilaslaulut jo 3 kertaa viikossa. Yhteislaulua. Yhteislaulua, kyllä. Joo. Ja 3 kertaa viikossa siellä, kun siellä oli Orkovila ollut aikaisemmin ja muuten. Mä olin sitten 1 vuoden kävin ja sitten täytyy lopettaa sekin. Että soittaminen loppui silloin vuonna 60-luvun lopussa, niin se loppui aktiivikeikolla käyminen. Ja siihen ja sitten vaan semmoista pientä räpellystä, kunnes sitten alkoi uudestaan jossain vaiheessa, kun mä ajattelin, että sanokoon nyt herrat, mitä sanoo, mä aloitin. Ja sitten se aktiivisimmillaan se alkoi silloin, oli taas siihen aikoihin, kun toi groovi oli 80-luvun alussa. Mutta sitten tietysti siinä välissäkin soitettiin, mutta ei semmoista niinku aktiivikeikkaa ollut. Muistan vaan, kun silloin oli Groovissa, meillä oli trio, jossa rummuissa oli Tomi Parkkonen ja bassossa oli Erik Siikasaari ja sitten minä. Ja meillä oli sellainen laulari, joka nykyään on New Yorkissa Pia Laiti nimellä tai jotain, Pirjo Hirvonen, joka oli erinomainen laulaja, mutta Utsilta kotoisin. Silloin oltiin siellä säännöllisesti ja Hesari oli kuuntelemassa meitä kerran ja Lauri Karvonen, kriitikko, totesi kehu kovasti Pirjo Hirvosta ja koko bändiä ja totesi siinä, että Siikasaaren ja Parkkosen kyvyt tiedettiin etukäteen, mutta amatööripiireistä loikanneen pianistin joku taso yllätti tai jotakin tämmöistä, että et oli ollut kuitenkin niin kuin vaan tuossa, voi sanoa niin kuin amatöörien kanssa siinä aika paljon siinä semmoista keikkaa silloin tällöin. Et se oli tavallaan iso vahinko, koska oli kuitenkin tietysti niin kuin Jassi on edelleenkin sellainen tärkeä asia, niin siinä meni niin kuin, siinä mielessä hukkaan. Tietysti sitten korvasi monella muulla asia, mutta kuitenkin, ja siis soitin jatsia tietysti kotona huvikseni, mutta keiko ja kotona ja huvikseni, ja sitten esimerkiksi reissuilla soitan, olen hyvinkin paljon soittanut jo silloin. Niin kuin tehtiin tuossa jokunen vuosi sitten tuon Tour Forskoolin, joka oli mainosmies, ja sitten Huustosplanetin jatskriitikko, niin tehtiin hänen 50-vuotispäivänsä, kun tehtiin kasetti. Ja sitten Tour kirjoitti siitä, ne kasettiin pientä tekstiä, paitsi vaan sanat, noin kappaleet ja muuten, niin kirjoitti oikein storin sinne. Ja totesi, että se on ruotsinkielisesti, mutta ruotsin kielellä, mutta niin, että Jaakko Harjula on toiminut Suomen jatslähettiläänä niin tämän työnsä ohella ja se on ollut sitä sitten ja se on edelleen tietysti sitä, että joka paikassa tuolla aina joko joutuu tai pääsee soittamaan kyllä. Joo, no millaista tavalla tämä on tullut sitten esiin siellä aina? Sä oot sitten täällä ulkomaillakin ottanut esille, että sä tykkäät jatsista. No siinä on tietysti niin, että kun mä oon ollut niin kauan aikaa, niin 25 vuotta tässä hommassa kaiken kaikkiaan, niin siellä on tietysti paljon tuttuja pitkin maailmaa. Ja niin kuin mun ei tarvi ottaa sitä esiin, vaan ne tietää. Ja sitten on semmoisia, että kyllä siis voi sanoa näin, että tällä hetkellä lyödään jopa vähän rumpua siitä, että niin kuin Fintran, meidän kansainvälisen kaupan koulutuksessa Fintran, niin sen imagoon kuuluu jotain niin kuin jats. Joo. Kaikissa meidän tilaisuuksissa, tai kaikissa, mutta useimmissa siellä on aina kaiken ohjelman päällä jatsia ja tehty meidän PR-kasetteja, jotka on pelkkää jatsia. Ja tämä on niin kuin, ja sitten tuolla maailmalla tiedetään, ja mun ei tarvitse mennä sanomaan mitään kuin useimmiten, mutta aina joku vieras sanoo, että mennäänkö jatsklubille, tai jos me ollaan jatsklubilla, niin sanoo, että menekö soittamaan, niin mä sanon, että jos on semmoinen paikka, että sopii mennä, niin mä sanon, että menen, jos sinä hoidat sen. Niin, että minä en koskaan, siis tämä on, siis mä en koskaan mene. Siis se on musta,
puhemiehen pitää mennä. Ja niin kuin just ihan tässä pari kaksi kuukautta sitten mä olin CAP-kaupungissa ja siellä oli erinomainen paikallinen orkesteri, se oli, tai trio, se oli aivan siis maailman tasoa. Ja mä istun siellä pöydässä venäläisten ja eteläafrikkalaisten kanssa, niin pianisti tulee sanoa, että sä kuulemma osaat soittaa pianoa. Ja haalas mut lavalla ja se oli vähän niin kuin mä olisin ollut Vikareerassa Oscar Petersonia, mutta kun näitä tausta oli niin mahdottoman hyvä, niin se oli kivaa. Ja sitten mä menin istumaan paikalleen takaisin, niin vähän näin kuttua hän tuli sanomaan, että sä kuulemma osaat myös laulaa. Mä sanoin, että hei, antaa olla vaan, mutta sittenhän sitä ei kutu lavalle. Ja sitten tämä maailmantason trio säästää, kun J. Harjola laulaa On the Sunny Side of the Street ja Dizzy Gillespie's Cattia ja muuta tämmöistä näin. Ja sitä on ihan, että mä oon soittanut tosiaan alkuvuosina, tietysti täytyy aina vähän tyrkyttäytyä, mutta nyt kun on näitä tuttavuuksia niin paljon pitkin maailmaa, että mä oon soittanut Beijingissä, Shanghaissa, Hongkongissa, Bangkokissa, Rangoonissa, Jakartassa, New Orleansissa, New Yorkissa, Los Angelesissa, Roomassa ja niin edelleen, että kyllä mä oon soittanut hyvin monessa paikassa tietysti. Siis enhän minä mikään maailmantason pianisti ole, mutta siis se, että onneksi on kuitenkin niin kuin sen riittävän tason, että niin kuin ei ihan nyt pilaa Suomen mainetta, että kun menee lavalle. Ja sitten tietysti on niin, että kun mulla on semmoinen tyyli, siis mun mielestä niin tuossa jassissa on kaikkein tärkeimpiä tämä svengi. Tietysti täytyy osata soittaakin ihan oikeita ääniä, niin. Mutta siis kuitenkin svengiä, siis se mä tiedän, että kun mä saan sen svengaamaan, niin sillä vähän kompensoi sitä, että jokainen sointu ei ole niin kaunis kuin jollain paremmalla pianistilla, että silloin niin uskaltaa mennä moneen paikkaan. No, mutta sulla on tämä hyvä klassinen pohja, niin se kyllä auttaa. Joo, se auttaa tietysti, mutta että itse en käyttäisi, että mulla oli hyvä klassinen pohja, mutta se jäi vähän kesken. Nimittäin olisi ehdottomasti näin jälkeenpäin ajatellen, niin olisi pitänyt soittaa pidemmälle, mutta mä lopetin siis klassisen soittamisen siihen lukioon. Että siis tietysti sen jälkeen soitin klassista nuoteista ja niin edelleen, mutta en enää harjoitellut siis sillä tavalla. Että sitä olisi pitänyt tehdä ehdottomasti pidemmälle. Joo, niin tämä jäi vielä tosiaan kesken, tai niin kuin vähän sillä lailla. Sä kerroit, että 7-vuotiaana menit pianotunnille, mutta niin. Tai ei tarvinnut mennä, kun se oli kotona. Ai, se oli kotona? Joo, isä opetti. Teillä oli isä opetti. Kotona. Joo, tämä tuli nimenomaan, tämän mä halusin tietää, keneltä sinä näitä pianotunteja sait. Se oli isä nimenomaan opetti. Se oli toisaalta tietysti hyvä. Mm. Oli aina opettaja paikalla, mutta kyllä sitten, kun omat lapset menivät pianotunneille, niin minä en alkanut opettaa. Mä olen sitä mieltä, että on parempi antaa vieraan opettaa. Joo. Ja niin kun, tosiaan yksi mun vanhempi tyttäri 4-vuotiaana meni musiikkileikkikouluun ja muuten opettaja sanoi, että hänelle koskaan ollut niin pätevää tai niin hyvää lasta kuin oli tyttärinä. Mutta sitten kun me muutettiin Munkkiniemestä semmoiselle tuonne Vantaan puolelle, jossa kukaan kavereista ei soittanut, niin pianon soitto loppui siihen. Mutta että siis se oli, kun vieras opettaa, niin se on objektiivisempaa. Kyllä tietysti. Minun mielestä se on parempi. Että se on vähän sama tämmöiset niin kuin, että aviomies opettaa vaimoa ajamaan autoa, niin kyllä perheonnen takia niin mun mielestä ei kannata tehdä. Ja tässä on ihan sama asia, mutta meitä oli 5 lasta, isä siihen aikaan siis kansakoulun opettaja, jolla ei ollut mitenkään isot tulot, niin se oli taloudellisesti edullinen ratkaisu ja sitten ei tarvinnut tietysti lähteä kävelemään sitä muualla, mutta noin opetuksellisesti ja hyvä isä osasi siis soittaa hyvin, mutta isä oli kovin ankara ja sitten tosiaan se, että kun se on liian tuttu, on liian vaikea. Että kyllä se mun mielestä niin jälkeenpäin ajatellen, niin olisi kannattanut antaa jonkun toisen opettajan, kansakoulun opettajan opettaa. Niin, että sä olit koko ajan, mitä sä klassista opettelit, niin olit isäsi opissa. Kyllä, näin. Joo, että ei mitään konservatoriota tai muuta. Ei, näin. Joo. Et sitten tietysti sehän oli kyllä idea alun perin, että mä olisin sitten mennyt ehkä täällä konservatorioilla tai muuta, mutta sitten kun tuli opiskelu ja sitten on tätä keikkaa niin paljon, niin kyllähän nyt kaikki sitten jäi sinne.
Mutta että kyllä siis jatsia tuli harjoiteltua sitten paljon, että kyllä se niin on, että pianon vieressä istuttiin kyllä varmaan vähintään yhtä paljon, ei enemmän siis kotona kuin tenttikirjojen kanssa. Ja sitten kun siihen lisää se, että mitä keikkoja käytiin, niin kyllä siinä tietysti tuo sorminäppäryys oli kohtuullisen hyvä siihen aikaan. Joo. No vielä tämmöinen, että oliko sulla sitten, kun sä tulit tänne opiskelemaan, niin oliko sulla opiskelijaboksissa piano vai? Oli joo, se oli kyllä heti. Että se oli ensimmäinen hankke. Se oli heti kärkeen, nimittäin mä ostin, sitä ei ollut muuten ihan heti, vaan se tuli niin, että mä ostin ensimmäisenä kesänä kauppakorkeakoulussa, tai meillä oli joku sisaren piano oli lainassa jo sen ensimmäisen vuoden, kun mä olin täällä opiskelemassa. Toisena vuonna mä sitten soitin ravintoloissa, kun muut meni siis johonkin harjoittelemaan jonnekin työpaikkoihin, niin mä menin ravintolamuusikoksi. Mutta Jarmo Sermilän bändissä meillä oli erinomainen bändi. Me harjoiteltiin paljon ja soitettiin hyvää jatsia nimenomaan. Ja paras paikka oli, oltiin kuukausi Kotkassa, jossa oli sitten metsärinteet ja muut siellä ja tämmöistä. Me muistan aina sen paikan, se oli Seiska. Kutsumani mitä Kymenlaakso. Siellä ei soitettu mitään muuta kuin jatsia ja lattareita. Joo. Se oli soittajan toivepaikka. Ja niillä rahoilla niin mä ostin sitten käytetyn pianon Hämeenlinnasta. Ja, mutta se on sitten mulla edelleenkin, nyt se on mökillä ja se on erinomainen vanha saksalainen, tosi hyvä kosketuksellinen piano. Ja se oli siellä, että sitten meillä oli jossain vaiheessa, kun asuttiin veljen kanssa, niin se oli sisaren piano ja oli mun piano, meillä oli kaksi, jossa kaksi pianoa. Mitäs naapurit tykkäsivät? No soitettiin lähinnä valvomisaikaan. Joo joo. Ettei sitä paljon haittaa tullut. sitten kun oli, täytyy hankkia sähköurut keikolle, niin sitten niissähän oli nämä kuulokemahdollisuudet. Ja näin. Niin, että se ei sitten naapuriin kuulunutkään. Ei, niin kuin nytkin mulla on, siis mulla on tämä vanha hyvä piano, niin se on mökillä. Joo. Sitten mulla on sähköpiano kotona, tuo kunnollinen sähköpiano. Joo. Ja sitten meillä on töissäkin pari pianoa vielä, jota tietysti käytetään lähinnä kaikissa meidän tilaisuuksissa. Mutta kyllä, joskus on niin, että kun tähän mun työhön niin kuuluu aika paljon iltapileitä, niin kuin työpäivän jälkeen, niin mä lähden kotona käymään, vaan mä vaihdan töissä vaatteet ja vähän aikaa soittelen siellä ja lähden vasta sitten herrojen kanssa marjaan. Joo. Joo, sulla on niin kuin sä sanoit, että silloin 80-luvulla sitten rupesit groovissa uudestaan soittelemaan. Joo, se oli, ja se vähän niin kuin salaa meidän herroilta, mutta niin. Silloin voi, ehkä se voi sanoa näin, että kyllä mä vähän ymmärrän niitä meidän herroja silloin alkuvaiheessa, että ehkä ne ajatteli sitä, että niin kuin keskittykö töihinsä nuori mies. Kun mut otettiin hirveän nuorena näihin hommiin, että kaikki oli mua 15-20 vuotta vanhempia, niin kenen kanssa mä olin tekemisissä. Mutta osa oli kyllä ilman muuta, että soittaminen oli niinku semmoista vähän alemman kansan puuhastelua. Ja sitten tietysti piti näyttää, että mä olin oikea valinta ja piti tehdä herrat tyytyväisiä, mutta sitten kun se mielikuva tuli jossain vaiheessa itsellekin, että tämä menee riittävän hyvin, niin mä teen sitä niin kuin mitä mä itse haluan. Ja sitten muun muassa silloin, kun mä olin aloitin tavallaan tämän työn ohella soittamisen aikaisemmin, kun mä olin vuonna 1978 mä olin Los Angelesissa Suomen konsuli ja kaupallinen sihteeri, niin siellä mä ympäsin kaikkiin tilaisuuksiin, mitä vaan oli, niin oli jatsia. Ja sitten meillä kotona oli paljon kokouksia Los Angelesin bisneskulttuurin mukaan, niin siellä mihinkään ravintoloihin menty vaan ihmisten koteihin, niin kyllä siellä aina soitin ja lauluin. Ja sitten sen jälkeen se oikeastaan meni siihen, että mä lähdin niin kuin enemmänkin jo suoraan täälläkin tekemään rumpua tästä. Ja aktiivisesti sitten kasvoi huomattavasti silloin, kun luin mukaan tulee silloin. Sen jälkeen oltiin Pirjo Hirvosen kanssa Porin jatsissa soittamassa ja muuta tämmöistä, että se on niin kuin hyvinkin aktiivista. Ja, mutta sitten ongelmahan tässä on aina se, että kun tätä tekee työnsä ohella, niin joskus aina jotkut ammattisoittajatkin soitti, että lähdetkö keikalle. Ja joskus kävi, tai aika useinkin, että sori, juuri nyt ei käy, niin ne puhelut välillä aina sitten loppuu. Että siis, joo, näette, koska, että okei, tolle ei käy koskaan. Aivan niin, että siis kyllä mä ymmärrän orkesterinjohtajaa, joka haluaa semmoisen pianistin, joka pääsee varmasti keikalle. Minä pääsen varmasti keikalle, jos me sovitaan, että kuukauden kuluttua on keikka.
Mutta jos soittaa, että lähdetkö huomenna keikalle, niin tällä viikolla ei ole yhtään vapaata iltaa, niin en lähde, eikä ensi viikolla ole yhtään, niin ensi viikolla ei lähde. Mutta jos kuukaudeksi sovitaan, niin mä voin järjestää muut menot sen mukaan. Mutta näitä keikkoja tulee ja menee, ja silloin tietysti tämmöinen orkesterijohtaja, niin kuin ihan esimerkki Nalle Lindström, jonka kanssa mä paljon yhdessä vaiheessa käytin soittamassa, niin Nalle lopetti. Me ollaan edelleen hyviä kavereita, ja Nalle silloin tällöin soittaa, että tuleeko jonnekin. No, ja sitten jos on paikalla, kun Nalle on keikalla, niin kyllä Jaska Harvalla yleensä sitten lavalle huudetaan, mutta että siis semmoinen niin kuin vakio-orkesterin jäsenyys jäi pois. En tiedä, oliko muitakin syitä, mutta yksi oli ilman muuta se, että kun ei aina sopinut. Joo. Ja se on näissä, kun muuta tekee, niin aina ongelmallisesti kuka tahansa siinä. Joo, ja varsinkin tuommoista liikkuvaa hommaa. Niin näin, no, mutta kyllä se niin on, että niin kun Kauppalehti juuri silloin 80-luvun puolivälin paikkeilla teki useitakin storeja, ja monet muutkin lehti juuri tätä, että niin kun silloinen työ ja jatsi, että miten ne sopii yhteen. Tai siis, koska ei näissä meidän ympyrössä näitä jatsisoittajia kovin paljon ole, että jos mainosmaailmassa on paljon niin muuta, on. Mutta näissä meidän ympyrössä aika vähäisen, niin tämmöinen on vähän tämmöinen olio. Sitten niin, muistan, kun yksi toimittaja kysyi, se oli Kauppalehden kokosivun, takasivun juttu, ja toimittajan viimeinen kysymys oli, että kun sä kerran osaat noin hyvin soittaa pianoa, niin miksi sä et ole jazz-muusikkoa, niin kuin ammatilta, miksi sä käyt vientikoulussa, että jos sillä olisi vientikoulussa töissä? Mä sanoin, että kun mä olen vientikoulussa entisessä töissä, mä voin sen ohella olla jatsmuusikko. Jos mä olisin jatsmuusikko, mä voisi sen ohella olla vientikoulussa ja toimintasäätiön. Ja tää on tää tässä, että jatsi voi ympätä tähän mukaan. Joo. Mutta tietysti toista pääsee menisi. Ja kuitenkin, ja näitä on paljon mahdollisuuksia niin kun ainakin päästä lavalle puoleksi tunniksi, tunniksi tai välillä 4 tuntia, mutta siis sitä ei ole mahdollista, että niin kuin olisi tuolla vakitus. Tosin tietysti sitten tässä eläkeikä lähenee huomattavan nopeaa vauhtia, niin sitten täytyy katsoa, mitä tekee. Niin, tästä just ajattelinkin siirtyä, että miten tämä tulevaisuus sitten, että meinaat soitella edelleen? No se on varma, se on siis ihan selvä, että kyllä se, niin kuin minusta Jukka Haavisto kysyi, olen käyttänyt Jukan, tai kysynyt vaan sanoi, jossakin jameessa, tai jossakin, missä me, ei, kun silloin Jukka oli vielä mainoshommissa, kun me tavattiin jossakin, ja siihen tuli joku kolmas henkilö kysymään Jukalta, että vieläkö soitat? Jukka kysyi, että vieläkö sä hengität? Niin. Tätä mä oon käyttänyt moneen kertaan sitten sen jälkeen, että kyllä se semmoinen elämän kysymys on, ja että siis se ei lopu koskaan, niin mikäli pää säilyy ja sormet säilyy, ja että se on kyllä niin, niin syvällä aivossa ja sydämessä, että ei se minkään, eikä se. Ja sitten se on tietysti mukava näissä mun töissäni on se, että noin vienti-ihmiset, joiden kanssa mä olen nimenomaan tekemisissä, niin ne on aika paljon rodullisesti jazz-muusikkoa lähellä. Ne on iloista väkeä, koska niillä pitää olla tämmöinen hyvä ihmistaju, kontakti, elämänmyönteinen asenne ja niille, muuten ei tuolla maailmalla pärjää. Ja soittajat on samanlaisia, että siinä suhteessa niin kuin mulla on ollut erinomainen onni, että on siinä tämä sidosryhmät niin lukuun ottamatta joitakin tiukkoja herroja, niin joita aikanaan oli, niin siinä on ollut miellyttäviä, elämänmyönteisiä ihmisiä, oli sitten soittaja tai vientikauppias, tai niin kuin vientikauppialla tarvitaan laajasti sitä porukkaa, joka tekee tällä kentällä. Joskus semmoinen aina tulee mieleen sellainen ihan, että siis kuinka paljon tietysti ihminen pystyy vaikuttamaan omaan elämäänsä, niin kyllähän tässä tietysti annetaan valmiiksi tulee iso osa. Mutta tietysti sitten itsehän tässä ohjaudutaan tätä eteenpäin, ja ainakin on, mulla kannalta on ilman muuta ollut tyytyväinen siitä, että voinut ohjautua iloisten jatsoittarien ja koko niin kuin tähän maailmaan sisälle, ja sitten toi työ on niin kuin samantapaista ihmisten kanssa, vaikka ihan toisenlaista työtä. 12-vuotiaana muistan, kun Hämeenlinnassa kävelin meidän siinä papin niityllä, me asuttiin idän päässä siellä, mä olin 12-vuotias mustalainen, pysäytti, mutta sanoin, että poika, anna mie povaa siulla. Ja sitten otti mun käteni ja sanoi, että tulet elämään kaksoiselämää. Ja en tiedä, oliko, mitä hän silloin tarkoitti, tai silloin en ainakaan
sitä ymmärtänyt vielä. Niin. En tiedä, joskus joku tulee usein mieleen. Mä muistan sen tapauksen oikein hyvin siinä naapurin talon portilla. Nainen puhuvaa, niin mä ajattelin, että olisiko se tätä sitten, että viettää kaksoiselämää. Tämä on niin kuin tavallaan päivät kaksi ammattia. Niin, päivät on kravattihommissa ja illalla on soittareiden kanssa. Kyllä se ehkä voi ollakin. Niin, että, ja tosiaan niin tietysti, niin kuin joku sitten aina sanoo tuossa just meidän maailmasta, että kyllä toi on ihmeinen lahja toi, tai että tuollaisen lahjan saanut, niin osahan tästä on lahjaa ja osahan on hirveätä duunia ollut. Niin kuin kuulin jostakin, että miehestä, joka osti aikuisena haitarin ja meni Lasse Pihlaamaan puheille, että montako tuntia mun pitää harjoitella, että mä opin soittamaan kohtuullisesti, niin Lasse Pihlaamaan kulmassa ottaa 3000. Mä laskin sen, kun mä kuulin sen jutun, niin mä laskin paljonko mä itse, että mä olisin ottanut varmaan 15 000 tuntia. Niin, että eihän se ilmaiseksi tule. Ei se ilmaiseksi tule, että niin kuin Einsteinkin sanoi, että hyvä idea on 9% perspiraatiota, eli hikoilua ja 10% vain ideointia. Ja näissä on tietysti tässäkin, että osa on lahjaa. Ja osa on sitä, että tekee duunia sen hyväksi. Ja siitä oikeastaan sama asia on se, mitä sanoin tuosta niin kuin klassisesta soittamisesta, että luultavasti mä olisin lopettanut soittamisen, koska jos se olisi ollut pelkkä klassista, koska mä en kokenut sitä elämän iloiseksi asiaksi. Joillekin se varmasti on sitä, mutta minä en kokenut sitä elämän iloiseksi. Se ei ollut sitä musiikinlajia. Niin. Joo, se ei ole tietysti mun musiikinlajia ei ole rock. Eikä tango satumaa, mutta tämmöinen elämäniloinen, elämänmyönteinen jassi, niin se on sitä. Ja kyllä, ja se teki sen just, että sitten niin kuin musiikki jatkuu ja jatkuu. Että jos olisi ollut semmoista, että kuolema tulee, soita surullista laulua, niin kyllä se olisi loppunut. Joo, eli sä puhuit tuossa jo aikaisemmin, että sitten kun eläkeikä lähestyy, niin sitten meinaat vielä enemmän ruveta soittelemaan. No kyllä se tietysti niin on, että, tai sitähän ei tietysti tiedä missä kunnossa on, että koska sehän ratkaisee tietysti paljon, mutta että jos on sormet ja pää noin normaalikunnossa, niin kyllä ilman muuta soiton osuus lisääntyy. Tietysti silloin voi lisääntyä golfin osuuskin, jota on mennyt hirveän vähin tässä vaiheessa, mutta kyllä. Niin kuin sanoin Jukalle, Jukka Haavistolle tässä kerran, että tässä oli vähän funderoinut, että täytyisi jonnekin mennä tuonne etelään, niin se sanoi, että juu, siellä tarvitaan pianistia. Joo. Että jotain näitä, mutta katsotaan nyt. Mutta siis sehän on ihan selvä, että tämä ei lopu ennen kuin silloin, kun arkkuun viedään. Niin. Testamenttiin olen kirjoittanut, että kun siis mun muuta mielikappaleita niin on Misti. Jaa. Siis maailman kauneimmat jazz-kappaleet on Misti ja sitten Round Midnight. Mä olen testamentissa lukee, että silloin kun J. Harilan arkku siirretään siitä kirkon, jos nyt kirkossa on tai olkoon uurna mikä on, niin siirtyy sitten siitä, niin ei siellä mitään surumarssia tule, siellä pitää urulla soittaa Misti silloin kun arkku kuljetetaan ulos hautaan siitä. Ja se täytyy sitten toteuttaa. Näin se täytyy. Tai mistä sen tietää, mitä jälkeläiset tekee, mutta kun niitä kanssa on hyvissä väleissä, niin tekee niin kuin isä tai isäntä toivoa. Niin. No vielä ihan tähän loppuun sitten, että mitäs mieltä sä yleensä olet niin kuin suomalaisen jatsin tilasta ja tulevaisuudesta? Toi kauppalehti Optio teki kerran erinomaisen numeron jatsista. Siinä oli semmoisen, ne pyysivät mua kokoamaan toimitusjohtajien bändin. Meitä oli 5-6 toimitusjohtajaa soittamassa Storvillessa ja ne teki siitä raportin ja ne kysyi siellä, että mitä mieltä mä olen nykysoittajista. Niin. Ja mä sanoin, että minun mielestäni ne ovat hyviä soittajia. Hyvin ne osaavat soittaa hyvin, mutta emme tiedä, ovatko ne parempia jazz-muusikoita kuin entiset. Koska jos ajatellaan, siis pelkästään opiskelulla ei tulla jatsin taiteeksi. Niin kuin joku Viitamäen Kalvi, niin eihän se ymmärrä nuoteista. Niin kuin se aikanaan Innan ei ymmärrä nuoteista mitään muuta kuin, että niitä ei saa repiä, vaan ne pitää antaa jaskalle. Niin, no. Et jos mä ajatellaan niin ensinnäkin tämän päivän muusikkojen koulutusta, niin sehän on komea ja siitähän se pitää lähteä. Siis pitää saada riittävän hyvä koulutus, johon voi sitten perustaa kaiken sen, mitä tekee myöhemmin. Ja sehän on komea asia. Sitten on, että vanhat soittajat, niin nehän vaan oppi tuolta, kuunteli
mitä kuunteli Amerikan ääntä tai BBC:tä ja väänsi siitä sitten jotain kappaletta. Ja tämän päivän suomalaiset jazzmuusikot ovat hyvin kouluttuja ja siinä mielessä ammatti-ihmisiä. Ja olen kyllä sitä mieltä, että siellä on erinomaisia soittajia. Sitten on tietysti tämä, että siis tulevaisuus näyttää hyvältä ja sitten semmoinen, että on sitten vaan makuasioita, että onko joku hyvää tai huonoa, että niin kun mä itse pidän enemmän tämmöistä melodisesta, svengaavasta jatsista, että tämä on niin kuin huippumoderni jatsi, jossa niin kuin tuntuu, että ihmiset voisivat soittaa jokainen eri huoneessaan, jokainen soittari, kun niin kuin sen yhteissoiton tuntu siitä puuttuu, niin en mä tiedä, onko sillä tulevaisuutta. Jotkut jää ikuisiksi ajoiksi, niin kuin klassisissakin jäänä. Ja sitten muussa, vaikka viitemusiksi Straussin on ikuisia aikoja. Jotkut muut ovat ja olleet vähän aikaa häipyy pois ja katsotaan, mitä tässä käy. Mutta kyllä tietysti Suomen jatsin tulevaisuus on kohtuullisen hyvä. Ei ole pelkästään, enkä nyt keho siitä syystä, että istun tässä, vaan se, että tämäkin, että on perustettu tämmöinen, joka taltioi, pitää yllä. Niin tämä on erinomainen asia, koska tähän sitten ne, jotka tulee uusina yrittäjinä tuohon jatsmaailmaan mukaan, niin katsoo, voi käydä katsomaan, mitä muut ovat aikaisemmin tehneet. Ja kaikkihan nykyisyys perustuu johonkin entiseen. Kyllä. Et siis kaikki tämmöinen, nyt tätä jatsia arvostetaan siis jo niin kuin tuolla viranomaispuolella, valtion puolella, niin siis entisen aikaan se oli tosiaan ihan niin kuin suurin piirtein rillumareihin, vähän korkeammalla kuin rillumareita. Muistan, kun ne vähän ohi kysymyksen, mutta toi Peter von Bach haastatteli Tapio Rautavaaraa, jota muuten itsekin kävin aikanaan keikoilla, joulukeikoilla YM säestämässä, niin kysyi, että no miltäs, kun sen jälkeen oli sitten tämä rillumarei YM todettu, että se on kulttuuria. Niin von Bach kysyi, että no miltäs tuntui olla tekemässä kulttuuria, niin Rautavaara, että en minä tiedä, minä vaan soitin ja lauloin. Ja, mutta et silloin se oli niin kuin täysin aliarvostettua. Jatso oli myöskin semmoista neekerimusiikkia. Niin aivan näin oli, että kyllä. Ja nyt se on niin kuin virallistettu ja se on niin kuin selkeästi korkealla hyvällä tasolla tämä arvostus. Ja niin se tekee tietysti jo siihen, että on mahdollisuuksia saada hyvää tulevaisuutta. Jos se olisi edelleen tuommoinen niin kuin alemman pohjasakan musiikkia, niin silloin tämä tämmöinen tuki, mitä kuitenkin joka paikka tarvitaan enemmän tai vähemmän, niin se jäisi tulematta ja se on erinomainen asia, että nyt me ollaan siinä niin kuin hyvässä mallissa. Ja sitten tämä polvi, joka tulee, on hyvin koulutettua ja sitten nykyjärjestelmänä, niin sieltähän saadaan vähän niin kuin urheilussakin poimittua näitä hyviä esiin. Että kyllä, siis jos ajatellaan maan kokoon nähden, niin Suomihan on komeasti pärjää ihan tässä. Ruotsalaiset on tietysti ollut aina vähän parempia jatsinsoittajia, mutta ne aloitti aikaisemmin, niin kuin vaikka vientikaupankin ne aloitti aikaisemmin. Ja se on isompi maa ja niin edelleen, mutta Suomi on pinnennyt hyvin näissä kaikissa asioissa. Että kyllä mä näen tämän hyvinkin valossa. Sen vaan täytyy aina muistaa, että jos joku onnistuu tuolla maailmalla jonniin verran, niin se tietysti pitää olla realistinen näiden kommenttiin ja tavoitteiden kanssa, että välillä kun näkee naistenlehdessä artikkeleita, että Anne Pohtamo valloitti New Yorkin, kukaan tiedä kuka Anne Pohtamo on. Tai jos joku suomalainen orkesteri pääsee jonnekin, se on hieno asia, että pääsee, mutta ei se niin kuin vielä tee maailman orkesteriksi, että siinä pitää olla, kun varsinkin kun ulkomaissa kielissä, niin kuin varsinkin Amerikassa, niin kaikki kehuu. Mitä tykkäsitte Suomesta? The most wonderful country in the world. Ja sitten se sanoo sen kaikille. Yeah. Best band. Sanoo senkin kaikille. Sitä täytyy niin kuin ymmärtää. Sikäläisiä kulttuuri. Juuri niin, että pitää sikäläinen kulttuuri ymmärtää silloin, kun me myydään tätä omaamme tässä. Kyllä. Mutta ei tämä huonolta näytä ja millään tavalla. Ja tosiaan niin on vielä hyvä, niin kuin muuten tässä, koska se oli toissa päivänä Storvillessäkin, niin se oli vähän lähinnä näitä vanhempia soittareita, jotka oli mukana, mutta kas kummaa, seassa oli sitten jo uudempiakin. Että siis tää on tässä aina, että kun saa uudemmat
mukaan. Mukaan. Niin, ja sitten jatkamaan sitä, ottamaan jotain oppia niiltä vanhemmilta, sitä vaikka tajua, yleisjatsin tajua, ja sitten ympää sen omaan tajuunsa ja parempaan koulutukseen, niin sitten tulee hyvä tulos. Hyvä. Tähän on hyvä päättää. Kiitoksia oikein paljon. Kiitos.